Moi! Aika on vähän erilainen käsitys joka kulttuurissa. Mä luin joskus, että joissakin kulttuureissa ei käytetä kellonaikoja ollenkaan, mikä tarkoittaa sitä, että sä et voi koskaan olla myöhässä. Mä puhun tässä videossa yleisesti suomalaisesta aikakäsityksestä ja sit konkreettisesti kellonajoista suomen kielessä. Suomessa aamu alkaa noin 6 ja 5 asti voidaan puhua aamuyöstä. Aamupäivä on suunnilleen 10 keskipäivään eli 12 asti, jonka jälkeen alkaa iltapäivä. Ja mä opin Sisiliassa asuessani, että mitä etelämpään mennään, niin sitä myöhempään iltapäivä alkaa. Eli kun Suomessa iltapäivästä puhutaan maksimissaan 5 asti, niin Sisiliassa iltapäivä alkaa vasta joskus 4 ja kestää suunnilleen 7 asti, joka on Suomessa jo pitkästi iltaa. Keskiyö on sitten tietenkin kello 12 yöllä ja yö kestää jonnekin 3-4 asti, jolloin puhutaan sitten taas aamuyöstä. Sitten yksi tosi tärkeä asia, kun puhutaan suomalaisesta aikakäsityksestä, on se, että Suomessa ollaan aina ajoissa. Eli on tosi epäkohteliasta olla myöhässä ja etenkin työmaailmassa se on tosi epäammattimaista. Eli jos sulla alkaa kokous kello 9, niin on parempi olla siellä 5 minuuttia etuajassa kuin 5 minuuttia myöhässä. Sitten vielä kellonajoista suomen kielessä. Eli vaikein asia monelle Suomen opiskelijalle on varmasti se, miten ilmaistaan, kun kello on puoli tuntia vaille jotain. Ja mä sanon nimenomaan puoli tuntia vaille enkä yli, koska Suomessa 5:30 tarkoittaa 17:30, eli puoli tuntia vaille jotain. Suomessa käytetään myös 24 tunnin kellotaulua, eli etenkin kirjoittaessa sä kirjoitat mieluummin kello 20 eikä 8 illalla. Mutta puheessa sä esimerkiksi lopetat työt 4 ja kaikki tietää, että sä puhut iltapäivästä etkä aamusta. Kuitenkin myös puheessa voi käyttää 24 tunnin menetelmää, etenkin jos kyseessä on tosi tarkka aika. Eli esimerkiksi leffa alkaa kello 18:15 tai 6:15. Lento lähtee kello 15:45 tai 4:15. Tai jos sä haluat tehdä vaikutuksen sun suomalaisiin kavereihin, niin sä voit sanoa, että tapaatte keskustassa kello 16 reikä. Kello on nyt 20:10 ja mun täytyy mennä salille. Ei muuta siis tällä kertaa. Moikka!